Angry Birds Halloween karkkeja ja kepposia. Vihdoinkin Halloween. Karkki ja kepposkierros oli sinisten lintujen lempipuuhaa. Ja vaikka se olikin heille vuoden ehdoton ja se oli heille vuoden ehdoton kohokohta. Vaikka karkkisaalista odotettiinkin innolla, ei keppostelua voinut jättää väliin. Kaveruksella olikin kosolti kolttosia pyrstötaskuissaan. Päivä tuntui pidemmältä kuin koskaan, mutta viimein koitti auringonlaskun aika. Siniset linnut olivat panostaneet naamiaispukuihin. Jimmy oli pukeutunut Frankensteinin linnuksi. Mikä se on? Toi. Ai. Se on semmoinen klassikko kauhuromaani, jossa ihminen rakennetaan kuolleista ihmisistä. Jimmy oli lentävä velho. Kuka se on? Jolla oli taikaa näpeissään ja makupalat mielessään. Jimmy oli lentävä velho. Joni oli puolestaan nähnyt erityisen paljon vaivaa asunsa eteen. Hän oli sonnustautunut pieneksi punaiseksi paholaiseksi. Jimmy, sinun asusi on kyllä kaikkein paras, Jimmy sirkutti. Ai kuka? Kenen? Ton. Eipäs, Jonilla on kyllä hienoa, vastasi Jimmy. Niin, minunkin mielestäsi, Joni vastasi pirullisesti virnestään. Halloween-iltana pikkuhirviöt valtasivat lintujen kotosaaren. Linnunpoikaset kiertelivät kolosta koloon jättimäisten karkkisankojen kanssa. Aikuiset linnut olivat hankkineet röykkiöittäin namuja ja odottivat nyt veijareita käymään. Siniset linnut olivat saaren virallinen kujeilukolmikko, joten Halloween oli ja heille varsinaista... Ja ne on poikasia. Kulta-aikaa. Ne oli poikasia. Heillä oli yhteinen ämpäri, eivätkä he jättäneet kiveäkään kääntämättään karkkeja etsiessä. He uskaltautuivat jopa luolaan, jossa asui harmaahapsinen uljas kotka, yksinään kaukana muista linnuista. Karkki vai kepponen? Pikkulinnukkia taisivat pelottomasti kotkan suulla. Vaikka moni piti uljasta kotkaa kärttyisenä vanhuksena, edes hän ei pystynyt vastustamaan sinisiä epeleitä. Ei ainakaan Halloweenina. Vaikka hänen jurosta ilmeistä ei olisi niin arvannutkaan. Mitä noitten semmoisessa kyltissä lukee? Tässä kyltissä. Karkki vai kepponen? Ainakaan Halloweenina. Vaikka hänen jurosta ilmeistään ei olisi sitä arvannutkaan, uljas oli hyvin mielellään osallisena ilonpidossa. Ilta sujui täysin kaverusten suunnitelmien mukaan. Kaikki linnut ihastelivat heidän asujaan, karkkeja suorastaan sateli heidän ämpäriinsä, mikä sai Jimin, Jamin ja Jonin innostumaan entisestään. Ämpäri ei edes meinannut riittää heidän herkuilleen. Sanko muuttui koko ajan painavammaksi ja linnut kantoivat sitä vuorotellen. Kuorman raskaus ei kuitenkaan saanut heidän hymyään hyytymään. Tämän täytyy olla kaikkien aikojen paras Halloween. Makeeta, Jimmy ulvaisi. Tarvitsemme suuremman sangon, virkkoi Jimmy. Ja kantoapua myös, lisäsi Joni hykerellä. Alkoivat suunnitella, mitä tekisivät osuudellaan saaliista. Kolmikko oli yhtä mieltä siitä, että kaikki karkit hotkittaisiin saman tein. Syön ensin punaiset, siniset, sitten punaiset ja lopuksi keltaiset, Jimmy tuumi. Minä aloitan punaisista, siirryn sitten keltaisiin ja jätän siniset jälkiruuaksi, kaavaili Jimmy. Itse aion tukea kaikki kerralla nokkaani, käkätti Joni. Yllättäen lintujen ämpäristä kuului kummallinen ääni. He kurkistivat uteliaina sankoon. Mitä kummaa? Pikkuinen lintu, Jimmy rääkäisi. Mikä syömisen tahti, henkäisi Jimmy. Se ahmii meidän nameja, lisäsi Joni. Sinisille linnunpojille oli melkoinen järkytys, että joku toinen nautiskeli heidän vaivalla hankkimiaan herkkuja. Järkytyksen voitti vain mieleen tulvinut uteliaisuus. Saarelle oli nimittäin ilmoittautunut uusi lintu. Oranssi söpöläinen, jota he eivät olleet ennen kohdanneet. Mistä se oli tullut ja miten se pystyi syömään noin nopeasti? Heippa, olen kupla. Oranssi lintu sirkutti maiskuttelunsa väliin. Mikä nimi? Linnulta pääsi hiihitys, sillä uusi tulokas vain roiskutti heidän karkkitienestäjään. Vaikka upla näytti pikkuiselta, hänessä tuntui olevan roimasti tilaa namipaloille.
enemmänkin kuin roimasti, sillä niin nopeasti kupla teki selvää ämpärin makeisista. Siniset linnut olivat nähneet saarella kokemissaan seikkailussaan vaikka mitä, mutta nyt he olivat sanattomia. He eivät olleet ikinä nähneet linnun syövän niin nopeasti ja määrätietoisesti. Ihmeellistä, Jimmy huokaisi. Yhtäkkiä kolmikko kuuli kaukaa vaimealla äänellä meteliä. Mitä lähemmäksi ääni tuli, sitä tutummalta se kuulosti. Possujen röhkintää. Lintujen lisäksi myös possut viettivät Halloweenia. Sinäinen lintu pääsi nyt todistamaan sen omin silmin. Porsaat palasivat tasaisena virtana omalta karkki- ja kepposkierrokseltaan linnaansa. Jokaisen possun kasvojen suojana oli naamari, jossa komeili kuningaspossun naamataulu. Possujen naamiot hohtivat hämärtyvässä illassa ja karkkisangot kiikkuivat heidän selässään. Kun saparahammat saattoivat hikoille ja huottaen kohti Halloweenia varten koristeltua karkkilinnaa. Possujen tahti oli niin kova, ettei heistä kukaan huomannut maahan vahingossa pudottunutta yksinäistä naamaria. Jollakulla oli tiedossa oikein kuninkaalliset namupidot tänään. Pikkulinnut vaihtoivat katsetta. He tiesivät, kenelle kaikki nuo herkut kuuluivat. Possujen kunkulle. Eli kuninkaalle. Siniset linnut olivat ehkä nuoria ja rohkeita herkkusuita, mutta tyhmiä he eivät olleet. He piiloutuivat pikkelästi puun taakse kuin kolme pientä untuvaista ninjaa. Joni syöksyi alimmaksi. Sitten Jimi. Ja lopuksi Jami heilotti suippupäisen hattuunsa suojaan. Vaikka ilta hämäri pimenimistään, pystyi puun takaa tähystämään tarpeeksi hyvin. Kun pikkulinnut ovat katsoneet loputonta possujunaa, ikuisuuden tuntuman hetken jälkeen röhkeät ovat marssineet ohi. Jimi kuitenkin havahtui huomaamaan kauhun Jamin ja Jonin kasvoilta. Jami ja Joni tuijottivat karkkisankoa. Sangossa oli runsaasti punaisia, keltaisia ja sinisiä karkkeja, mutta jotain puuttui. Kupla? Missä on kupla? Jami ihmetteli. Voi ei, säästi Joni. Katsokaa tuonne, kuiskasi Jimi. Muut kääntyivät katsomaan Jimin osoittamaan suuntaan. Kaukana pitkän matkan päässä possukulkujen viimeisessä ämpärissä pomppi tuttu oranssin värinen höyhenpallo ylös ja alas. Täydessä syömisen touhussa. Pikkulintujen namusaulus oli ollut vasta alkupala kuplan makean himolle. Vaikka puun takana piileskevää Jimiä, Jamia ja Jonia kauhistutti, saivat he yllättävän rohkeuden puuskan. Heidän ei tarvinnut kuin katsoa toisiaan, ja suunnitelma oli valmis. Joni avasi suunsa ensimmäisenä. Hirvittävästi possua ja hirvittävästi karkkia. Kupla on pelastettava, sanoi Jimi. Kohti seikkailua, ulvaisi Joni. Linnut virnistivät toisilleen ja kauhaisivat pudonneen possunaamarin mukaansa. Possujen jono eteni eteenpäin virnistävien kurpistalyhtyjen loisteessa. Karkkiämpärit olivat painavia, mutta tehtävä vaati keskittymistä, joten yksikään possu ei huomannut pientä oranssia salamatkustajaa. Kupla ei tuntunut huomaavan possujakaan. Linnulla oli aivan tarpeeksi tekemisiä illan toisen ilmaisen nöytöpöytäkarkkiannoksen tyhjentämisessä. Eikä possujenkaan määränpää jaksanut liikuttaa häntä lainkaan. Kaukana tien päässä sinisi näyttävä, mutta paha enteinen palatsi. Possujen karkkilinna. Linnassa vallitsevat tiukat turvatoimet. Vartijat tarkastivat jokaisen portista kulkevan possun. Säännöt olivat yksinkertaiset. Ensimmäinen sääntö, sisään vain possuja. Toinen sääntö, on olemassa vain yksi sääntö. Mikä se oli? Että sisään saa tulla vain possuja. Kyllä. Tai se, että on olemassa vain yksi sääntö. Niin. Kompa kysymys. Vartija röyhtäisi hyväksyvästi ja taas karamellia kantava possu pääsi linnaan. Meidän vuoromme, Joni nialaisi. Jonilla oli tarkoitus puhua vain hiljaa mielessään, mutta sanat livahtivat nokasta hänen huomaamattaan. Vartijat tuijottivat toisiaan hälytysvalmiudessa. Olivatko he kuulleet linnun äänen? Ehkä he vain kuvittelivat. Marssivasta possupataljoonastahan syntyi luonnottoman paljon tolkutonta melua. Eikä siinä vielä kaikki. Linnan uumenista kantautui lisäksi herkkupitojen häly.
oli kuin kaikki täyttä höyryä kulkeva tavarajuna olisi kerännyt suurta karkkilasta ja kuninkaallisen sijan idoksi. Siniset veijarit olivat keskivertolintuja kekseliämpiä. Heidän suojanaan oli possujen naamio, joten heidän ei pelottanut ollenkaan. Ja kun he lähestyivät vierailijoita, vartijoita ämpärin ojossa. Hyst, sijautti Jimi. Kuuntele Jimiä, Jimi sanoi Joonille. Enä minä sanonut mitään, Joni puolustautui. Linnut olivat nyt portin kohdalla. Epäluulinen vartija tutkaili uutta possua pitkään. Myöhäistä saapujaa piti ihan nuuhkaista. Olikohan kaikki kohdallaan? Sitten vartija röyhkäsi. Ja linnut pääsivät linnaan. Suunnitelma toimi. Linnuilla kesti vähän aikaa tottua karkkipalatsin kärryiseen keltaiseen valoon. Meneillään olivat suuret Halloween-juhlat. Ilmassa leijaili menestyksen makea tuoksu. Ja jokainen possu kumosi sankonsa sisällön valtaisella liukuhinalle. Härveli oli hyväsydämisen professoripossun kehittelemä, mutta keksintö hyödytti ainoastaan ahnetta kuningasta. Ihan kuin olisi tehtaassa, kuiskasi Jimi huomattavan kovaan ääneen. Makeis tehtaassa, Jami lisäsi. Karkkia! Jonin tajuntaan ei mahtunut mitään muuta. Siniset linnut eivät olleet koskaan nähneet yhtä paljon karkkia yhdellä kertaa. Aivan kuin kaikki saaren herkut olisivat päätyneet linnan juhlasaliin. Kun makeisten virtaa tyhjennettiin, taas yksi karkkisanko osui lintujen näkökenttään. Kirkkaan orassi välähdys. Kupla! Aikaa ei ollut hukattavaksi. Kuningaspossu tönötti valtaistuin salissa istuimellaan liukuhihnan päässä. Liukuhihna liikutti karkkeja nopeasti eteenpäin ja kuplaa, joka vain ahmi karkkeja liukuhihnalla, hänkin liukui karkkien mukana kohti kuningaspossun ammottavaa kitaa. Hui, pelastetaan kupla, huohotti Jimi. Aika alkaa loppua, Jami totaisi. Joni ei sanonut mitään, sillä hän oli jo ampaissut liikkeelle. Kukaan ei huomannut kolmea sinistä höyhen salamaa, jotka syöksähtivät juhlasalin halki. Possut vain syytivät lisää herkkuja liukuhihnalle, ja sekä kupla että kuningas jatkoivat karkinsyöntiennätyksen rikkomista. Mitä ihmettä, jostain kuului outo ääni, aivan kuin vipua olisi kammettu. Kukaan ei osannut aavistaa, mitä seuraavaksi kävisi. Salin melu hukkui ennalta arvaamattoman kovaan ääneen. Sitten tapahtui kummia. Herkkujen virta alkoi soljua kuninkaasta poispäin. Kupla mukanaan. Siniset linnut olivat kaiken takana. Possunaamari oli mahdollistanut illan parhaan kepposen. Sillä aikaa, kun alamaiset latoisivat karkkia kuninkaan eteen, olivat linnut vääntäneet vipua, joka käänsi liukuhihnan suunnan. Kupla, kirjaisi Jimi. Varo, Jami karjaisi. Possuja, Joni kailotti. Possut alkoivat lähestyä kuplaa, joka makeista mussutukselle ei nähnyt loppua. Sekä kupla että kuningas olivat niin keskittyneitä karkkien popsimiseen, että eivät edes huomanneet liukuhihnan vaihtaneen suuntaa. He eivät huomanneet liukuhihnan vaihtaneen suujaa laisinkaan. Kuningas huomasi asian ensin, sillä hänen kielensä sotkeutui hihnaan. Hyi. Linnassa valisi hetken karkkikaos. Pikkulintujen tekojen seuraukset olivat yllättävämmät kuin he olivat osanneet odottaa. Hihnan suunta ei ainoastaan vaihtunut, vaan kaiken lisäksi se myös kiihtymistään. Makeisia lenteli ympäri salia. Hämmentyneet possut odottivat ohjeita, mutta kuningas pystyi tyskin pitämään kielensä keskellä suutaan. Lopulta karkkia oli vain yksi jäljellä, mutta se näyttikin sitäkin herkullisemmalta. Kaikki seurasivat punakääreisen makeisen lentoa linnan juhlasalin halki. Karamelli nousi korkealle kuin sokerinen satelliitti. Varsinainen lentävä supernamo. Katsokaa tuota, Jimi parahti. Jätti karkki, hengähti Jimi. Katsokaa kuplaa, kirkaisi Joni. Heidän uusi ystävänsä oli herkkujen lumoissa, ettei hän huomannut lähestyviä porsaita. Otusten sijan silmät vahtasivat valppaasti kuplaa ja jättimakeisia. Siniset linnut yllättyivät, ettei kupla ilmeisesti pelännyt possuja, ainakaan kun kyse oli karkista. Kuplan katse pysyi vain tiukasti tuossa viimeisessä punaisessa sokeriunelmassa.
mutta niin pysyi kuninkaankin katse. Kaikkien karkkien äiti kiisi kiitämistään ilman halki. Onko tää se karkkien? Toi on se karkkien karkki. Mutta päätyi lopulta kuningaspossun hampaisiin. Jimmy, Jam ja Joni pidättivät hengitystään ja seurasivat, kuinka kunkku valmistautui nielaisemaan yhä kääreissä olevan karkin. Sitten he huomasivat kuplan raivostuneen katseen. Anna mennä, kupla! Kolmikko kimitti ja syöksyi suojaan. Tuo punakääreiden herkkupala oli kuninkaan kuin kuplankin ahneuden kohteena. Kuningas oli tottunut saamaan haluamansa, mutta niin oli kuplakin. Kupla oli vielä nälkäinen ja vihainen. Vain tällä linnulla, mutta vain tällä vihaisella linnulla olikin varastossaan yllätystemppu. Kupla alkoi puhkua ja puhusta, jolloin hän kasvoi valtavaksi palloksi, joka melkein pusersi kaikki possut ulos salista. Pikkulinnut katselivat, kuinka pakokauhuiset possut pakenivat paikalta. Yhtäkkiä suuri juhlasali ei tuntunutkaan kovin suurelta. No niin, nyt sitä mennään! Kolmikko viisersi puhkuen hiihityskohtauksessa. Kupla puhkui vielä pariin kertaan. Ja puhisi oikein kunnolla, mikä jälkeen hän paisui koko salin kokoiseksi. Possut olivat kadonneet ja siniset linnut kuulivat linnan seinien natiseman liitoksissaan. Mikään ei auttanut kuningasta. Valtaisa palloliinsa puristi hänet seinää vasten. Blöp! Kuului punaisesta kääreisestä makupalasta, kun se putkahti ulos kuninkaan kärsästä. Pikkulinnut tirskuivat ja katsoivat, kuinka jättiläislinttu nappaisi vihosviimeisen karkin. Ja sinne meni. Kupla oli vihdoinkin kylläinen. Ylimääräinen ilma alkoi purkautua hänen sisuksistaan, ja se sujahti juhlasalin halki suuremmoisen ilmapallon tavoin. Hän lensi salin ympäri 1, 2 ja 3 kertaa. Kupla silkoili sinne sun tänne, ampaisi pari kertaa pylväistä toiseen ja törmäisi salin seiniin, kunnes laskeutui turvallisesti takaisin lintujen ämpäriin. Tuo oranssitäytteinen lintu oli kutistunut normaaliin kokoonsa ja näytti lopultakin tyytyväiseltä. 2 herttaista silmää tapitti sangon pohjalta suoraan uusiin lintuystäviin. Kupla, senkin söpöliini, myhäili Jimmy nokkavirneessä. Enpä olisi uskonut sinun kasvavan noin isoksi, Jami huudahti. Ja vahvaksi, Joni lisäsi ihan. Siniset linnut olivat haljeta ylpeydestä. He olivat pelastaneet kuplan, tai sitten kupla oli pelastanut heidät. Mahtava homma, oli miten oli. Sekopäisesti lentänyt kupla oli ilmeisesti iskeytynyt linnan seinämiseen välttääkseen vähänkin turhan voimakkaasti. Rakennuksen romahdus kuulosti olevan lähellä. Eikö se ollut lintujen ainoa murhe? Lähdetään. Saparveikot pakenivat, kun pullistuit, mutta ne voivat hyvinkin palata, Jimmy sanoi ja siirsi katseensa kuplasta salin oven. Aivan kuin kuulisin jo röhkinää. Jami kommentoi ja silmäi järkkyviä seiniä. Viedään kupla sukkelasti turvaan. Sinisten sankarien ja heidän orassin toverinsa hirmuinen seikkailu sai onnellisen lopun. He pakenivat possujen linnosta aivan viime hetkellä. Hylätyn palatsin muurit alkoivat... Kaikki toi noi linnan rakenteet lentävät. Kyllä. Säästyttiin hän sulkasadolta, hihkaisi Jimmy. Hienosti hoidettu kupla, Jani riemuitsi. Kyllä ne karkit maistuisivat, Joni lausahti. Niin maistuisi, totesi kupla. Röyhtäisten vienosti. Karkki vai kepponen? Pienimmätkin linnut löytävät tämän Halloweenin suurimmat seikkailut. Lintujen uusi herkkusuinen ystävä joutuu vaaraan. Auttaakseen ystävää possujen kynsistä lintujen on ryhdyttävä pelastusoperaatioon. Tammi. Kirjoittaa suomentanut Riitta Oksanen, englanninkielinen alkuperäisteos. Angry Birds Hamel Halloween. Kirjoittanut Jani Niippola. Alkuperäinen tarina, Lauri Konttori, Jaakko Sarno, Lauri Mannikainen ja Janne Roivano. Ilmakosko on sekava, useampi kokki.